ilta. Mä oon tässä aamupalalla, rupean korppua vettä. Joku vankilaiva. Ja rupean katsoa snapit, kello on nyt 8, että tästä vielä ei oo kiire lähteä töihin, mutta on vähän rauhassa syö. Semmosta. Kotona taas! Ja mä rupesin tekemään ton tomaattisoossin, tosta lämmitän ja vähän tuota spagettia ja salaattia. Mä oon syönyt niin kauan sitä salaattia ja muuta, niin mä ajattelin, mun on pakko tehdä tämmöstä niin lämmintä ruokaa välillä. Niin. Tehdään nyt sit tätä. Mä oon palannut taas tähän joulupaitaan. Joo, mä tulin just tossa tosiaan töistä ja kohta alkaa olla ruokavalmista. Mä rupean kattoo Emmerdaleä syömään. Which is good. Vois avata sit kalenterit, joulukalenterit jossain vaiheessa. Mun polvessa on joku vamma, siis mulla on tää polvi vähän reistanut aiemminkin. Mä en tiedä, menikö se tosta, kun mä tein kyykkyjä, niin kun mun jalat ei oikein tykkää näistä kyykyistä, niin ei olisi näköjään kannattanut niitä tehdä niin paljon, koska mulla on hirveen kipeä toinen jalka. Aina vihlasee, kun astun, niin. Mutta eiköhän se ohi mene. Mä järkytyin. Tänään tulee vaan yksi MRD. Niin kuin mitä tää nyt? Niin kuin... Sitten tulee vaan Coronation Street. En mä sitä halua kattoo. Elämä kattois pohja. Tulikohan tällä viikolla joka päivä vaan yksi? Katotaan. Mä en tiedä mitä me tehdään jos tulee. Ai perhana kuts purra. Osku, saanko kahtoa nyt kun tämä on tärkeää? Joo. Yksi jakso vaan. Voi... Pee! Eiku hirveetä. Eiku kauheeta. Tää on vaan yksi jakso Emmerdaleä. Mitä me tehdään? Kuollaan. Niin. Mäkään en voi uskoa sitä. Vaan yksi jakso. Aattele. En tiedä kenenkä idea se oli. Loki, sä käyt siistä. Niin. Loki on yhtä järkyttynyt kuin minä. Niin. Se yhtä järkyttynyt. Oot säkin osku järkyttynyt. Osku on oman lihava. Mä katon tässä PewDiePie uusinta video. Se on kyllä niin paras. Ja otin vähän glöggii. Sairas. Rupesin katsoa tosta Dirk Gentlyn Holistinen etsivätoimisto viimeistä jaksoa. Mulla oli kaksi jaksoa kattomatta, niin katon vielä tämän vikaan. Tää on kyllä niin sairas ohjelma, mutta tosi hyvä. On kalentereiden aika. Jotenkin tosi outoa, että on jo 19 päivä. Niin kuin mihinkä tää aika oikein menee? Unfucking believable. En saa raaputettua. Mutta lippu se on. Sitten chocolate. Oh fuck. Sieltä tuli tähti. Syön sen kohta. Mitäs Star Wars antaa? R2-D2 avaimperä. Tekeekö jotkut avaimet tähän? Mä alkaa olla omissa avaimissa jo niin paljon avaimperiä, että ei enää voi laittaa. No, tästä ei taas tule mitään. Mä oon tältä väärästä kulmasta vähän auennut, niin... Santeri. Noi. Mikä tää on? Panta! Oho, cool! Mä itse tarvis just tämmösen. En välttämättä ehkä baby lips, mutta se menettelee. Nice. Nyt mä syötän suklaa ja sit mä otan hedelmässä lattia ja rupean katsoa YouTubea. Pesin just meikit. As you can see. Tuossa oli ilmestynyt muutama YouTube-video sillä aikaa, kun mä katsoin tuota Dirk Gentlyn. Joten mä aion katsoa ne. Kello on nyt 20:09. Fuck, mä se puhuin. Ja mä meinaan sitten ruveta katsoa Walking Deadia, koska sehän alkaa tietääkseni jo 10. Mulla on tämmönen pikkuinen poika tässä jalkojen välissä. Ei muilla olla näin sypää pikkuista poikaa kuin.
Sä oot kyllä aika iso. Joo, siis mä en taas tiedä, missä metässä mä oon niinku asunut, kun mä en oo tajunnut, että Walking Dead on jäänyt taas jollekin minitauolle. Jatkuu helmikuussa. Missä mä oon oikein ollut, kun mä en oo tätä tajunnut? Mut joo, no en mä sit katokaan Walking Deadia, mut kello on kuitenkin vasta 10, että... Mun pitää keksiä jotain muuta kahtomista sitten. Kun mä nyt oikein nukkumaan kävitin vielä mennä. Voi dammit, mä olin niin suunnitellut. Mä olin kerrankin ajoissa kahtomassa sitä. Niin, perfano. Päädyin kattoo sit PLL:llä. Kun ei kerran tuu sitä Walking Deadia. Kato 9 tätä ja sitten nukkumaan. Siis teidän pitäis oikeesti kuulla, miten mä puhun näille mun koirille silloin, kun mä vaan niinku rupean randomisti puhumaan niille. Mä äsken varmaan 10 minuuttia puhuin Oskulle siitä, miten siitä on tullut jänö. Niinku, että mitä? Ja ihme juttu, ja mä oon varmaan sekoomassa. Päätän tän videon tähän, koska lähdin kohta nukkumaan. Niin, joten... jos tykkäsit videosta, vielä vähän peukkua ja tilaa kanavaa ja palataan huomenna uudella vlogmasilla. Hei hei!